Moi! Kuten huomaatte, niin täällä Lassilan lapsiperheparatiisissa on siirrytty talvikauteen. Mutta mikäs tää on? No, tää kertoo siitä, miten Venäjän television ykköskanavalla pääosa julkisuudesta annetaan Putinille ja hallitukselle ja oppositio saa vaan pienen siivun. Ei. Tää onkin Suomen Yleisradion julkisuuskuva siitä, että tämä koko piirakka oli ministereille annettua julkisuutta 15.3.–30.11. tänä vuonna. Ja tuo pieni punainen siivu oli sitten se osuus, missä myös opposition edustaja pääsi ministerin kaveriksi sinne A-studioon. Siis koko piirakka, ministerin esiintyminen, pieni siivu, siellä oli myös opposition edustaja. No, tätä sitten Ilta-Sanomissa kerrottiin, että Zyskowicz on näin laskenut, niin mitäs toi Yleisradion pomo Pihlajamäki siihen antoi selitykseksi? No, ensinnäkin se sanoi, että silloin oli paljon tilanteita, jolloin hallituksen infot ajoittuivat A-studion lähetysaikoihin. Tämä ei kelpaa selityksen yrityksekskään, koska niitä hallituksen infoja, jotka tuli suoraan sitten A-studiossa, oli korkeintaan parisen kappaletta. No, toinen selitys on vielä ontuvampi. Yritämme aina katsoa kokonaisuutta ja sitä, että hallitus ja oppositio joutuvat kohtaamaan. Hei, jos te sitä yritätte, niin olisiko mahdollista päästä pikkasen parempaan tulokseen? Koittakaa vähän kovemmin. Tätä VenTVtä tehdään poikkeuksellisesti keskiviikkona 16:30. Mutta tänäänkin tapahtuu paljon, muun muassa Haavisto-asiassa. Vihreät, tuo tekopyhien puolue, on jo ottanut paikkansa poliittisissa virkanimityksissä ja vaikkapa eduskunnan taksion on kärjessä. Mutta nyt on käynyt ilmi, että niillä ei ole mikään pyhää. Nimittäin PEVin jäsen vihreä Outi Alanko-Kahiluoto lähetti hallitusrintaman kansanedustajille PEVissä mailin, jossa pyrki vaikuttamaan PEVin Haavistopäätökseen. No, siinä ei ole mitään väärää, että pyrkii vaikuttamaan. Mutta että lähetti vain hallitusrintaman edustajille. Se osoittaa, että hän on sitä mieltä, että perustuslakivaliokunnassakin hallitusrintaman pitää enemmistöllään murskata muita puolueita edustavien kansanedustajien näkemykset. Jos tämä on vihreiden kanta, niin he eivät ole ymmärtäneet koko perustuslakivaliokunnan ideaa. Tai sitten he ovat täysin piittaamattomia siitä, koska jos sielläkin hallitusrintama aina enemmistöllään murskaisi asiat ja tekisi tulkintansa, niin mihin tarvitaan koko perustuslakivaliokunta? Hei Outi, ystäväni, olet ollut eduskunnassa vuosikausia ja olet ollut perustuslakivaliokunnan jäsen. Et ole näköjään ollenkaan sisäistänyt perustuslakivaliokunnan poikkeuksista roolia. Pitäisiköhän sinun miettiä omaa asemaasi PEVin jäsenenä? Moi.